Heipä hei vaan kaikille, mun nimi on Anne ja tervetuloa Totuudenetsijöiden kanavalle kuuntelemaan Jaana Kavoniuksen uusinta tiedotetta. Ja tosissaan Jaana Kavonius soitti tuossa ihan puoli tuntia sitten ja päätinpä sitten ottaa tämän puhelun suoraan nauhalle tietokoneella tällä mikrofonilla. Ja saatte ihan Jaanan omasta suusta kuulla tällä kertaa Jaanan tiedottamisen ihan täysin raakaversiona. Ja jos toivot lisää näitä Jaanan tiedotevideoita, niin laita videolle peukkua, jätä kommentti ja tilaa myös meidän ilmainen YouTube-kanava. Ja videon kommentteihin voit myös laittaa Jaanalle menemään terveisiä ja niin poispäin. Mutta mennään tämän tiedotteen pariin. Nyt antaa palaa. Eilen mua on kuulustelut kesti 10,5 tuntia 2 minuutin tauolla ja mä pyysin kirjaamaan, että ne kuulustelut tehtiin niin, että mä oon ollut 10 päivää nälkälakossa, eli se oli päivä 10 eilen. Niin. Ja sitten sinne kirjattiin, mut tuli verenkiertohäiriö, niin mun kaikki kädet meni ihan liilaksi, niin laitettiin kellonaika. Kuulustelua suorittivat 2 esteellistä poliisia, jotka on mun virkamafia-paljastusten kohteena, eli Taina Äijälä ja Pekka Mujunen tahallaan esteellisinä. Tutkinnanjohtajalle tulee nämä kaikki laittomat kotietsinnät, maran hakkaamiset ja kultin rikokset mahdollistanut esteellinen poliisi Robin Hulden ja tämän Auerin lavastukseen osallistunut ja kaikkiin muihin lavastuksiin, automurhayrityksiä, tämän virkamafiarikollisuuden päätekijänä Jukka Rappen ohella osallistunut Tapio Mäkinen oli siellä syyttäjänä, joka oli vaatinut vain näitä lisätutkintoja, missä mua kuultiin niin kuin näiden mun vastapuolten väitteestä. Mutta mä edelleen olen esittänyt sinne vaatimuksen, että mun ne todistajat kuullaan, minkä estäminen on rikos. Ja meillä ei prosessi mahdollista tämmöistä niin menettelyä, missä puolustuksen todistajat kuultaisiin ensi kertaa vasta oikeudenkäynnissä, koska esitutkintalaki ja syyttäjälaitoslaki säätää pakolliseksi, että ne on kuultava ajallisesti nimenomaan esitutkinnassa ja kohdeltava niitä todisteita tasapuolisesti. Ja tässä ne on siis estetty. Ja nyt tämä on hyvä tilaisuus todentaa kaikki se, mistä mä oon puhunut vuosikaudet ja esittää oikealla todisteella, miten tämä virkamafia toimii. Ja mä oon tänään lopettanut ton aamulla nälkälakon päivällä 11 ja mulla oli 3 tajuttomuuskohtausta, tai siis 4, eli ensimmäinen oli siinä pidätystilanteessa ja mua on estetty soittamasta mun avustajille. Mua kielletään käyttämästä Wordia niin, että mä oon joutunut kirjoittamaan 100 sivua käsin ilman ruokaa mustekynällä, mutta mä oon tehnyt sen. Ja mä epäilen, että ketään muita sissejä, jotka pystyy tähän. Eli 10 päivää ilman ruokaa pelkällä vedellä 2 kuppia mehua päivässä, niin mä tein tämän. Ja mä oon tänään saanut kirjelmät lähetetty käräjäoikeuden vastauksen niihin täysin perättömiin haasteisiin. Ja eilen onnistuttiin saamaan erittäin hyvin nyt ensimmäistä kertaa sisään kirjattuna miten nämä kaikki minun kohdistetut väitteet, mistä näkyy, että ne on vääriä. Ne on eka kertaa vähän niin kuin paremmin poliisissa kirjattu eilen. Että kuulusteli meni niin sanotusti hyvin ja sitten mä sain sisään myös todisteita Baarmanin tästä prosessipitostoiminnasta, mitkä me toimitetaan Lauri Saarilan kanssa. Joo. Ja kaikille mun kannattajille ja tämän virkamafian uhreille mä toivon rohkeutta katsoa totuutta, mikä näkyy selvänä näistä todisteista, mitä mä oon kerännyt. Ja mä en ole tippaakaan lannistunut. Ja tästä voisi päätellä, että mä käyn kaupassa ilmeisesti turhaa ruokaa ostamassa, kun 10 päivää se säilyy hengissä. Että tämähän on siis oikeasti hengenvaarallista, että ensin kun mä aloitin nälkälakon, niin lääkäri sanoi, että todennäköisesti mä kuolen tähän, niin on erittäin suuri. Niin mä oon henkeni kaupana siis puolustanut totuutta, mutta saanut tällä nälkälakolla myös eilen aikaan asioita, eli sen 10,5 tunnin kuulustelun, kun mä sain ne kaikki asiat sinne nyt kirjattua, niin sen perusteella mä oon tänään sitten päättänyt lopettaa nälkälakon, mutta jatkan näitä muita prosessuaalisia vaatimuksia sitten tietenkin ja julkistusta. Eli totuuden julkistaminen ei ole rikos, mutta ne on kyllä rikoksia, mitä mä oon paljastunut hyvin todisteellisia virkamafia-sivuilla. Ja niitä päästään nyt ensi kertaa käsittelemään ja vaadin täydellistä julkista oikeudenkäyntiä vastaavalla tavalla kuin Auer. Ja tässä asiassa on se hyvä ajoitus, että Auerin keisissä siinä teidän paljastamissa keississä, teidän vapaan vainomisessa, siellä on taustalla kaikissa Jukka Rappe.
Kyllä. Jukka Rappen toiminta hänet pitäisi niin kuin välittömästi vangita ja pidättää, että se on vastuussa satojen ihmisten joutumisesta syyttömänä vankilaan, tämän valtavan, ihan törkeitä rikollisuutta toteuttavan mun virkamafiaksi kutsuman verkoston, laajan petosverkoston ja tämän Ruohosen kultin törkeän rikosten mahdollistamisesta ja kouluväkivallasta ja Lohjan kaupungin laajasta rikollisuudesta. Tämä tulee nyt kaikki julkisuuteen ja se on hyvä uutinen. Ja voitte kuulla mun äänestä, että mä oon totuustaistelija, että virkamafia ajatteli, että mut häpäistään iskemällä vankilaa, mutta esimerkiksi Nelson Mandela kävi vankilassa ja tuli sieltä presidentiksi, ja eiköhän oteta sama tavoite mulle. Kyllä, kyllä. Kaikille paljon terveisiä, jakakaa paljon tiedotteita ja tulkaa katsomaan oikeudenkäyntiä. Mulla ei ole mitään pelättävää eikä hävettävää, mutta näillä kyllä on, mitkä on vanginnut mut syyttömänä. Ja eilisestä poliisien naamataulustakin pystyi näkemään siinä, kun ne alkoi kuulustelemaan mua Mika Leppäsen perättömistä väitteistä, että kun se väittää, että mä olisin hänen kunnian loukkainen. Sinne tuli nyt kirjattua, että nämä mun loukkaajat on haukkunut mua huoraksi, rotaksi, lehmäksi, noidaksi, ties miksi valen lakimieheksi. Ja nyt ne tulee sitten käsiteltyä, että nehän on oikeita muuhun kohdistettuja rikoksia, myöskin nämä muutkin, niin palataan niihin asioihin sitten, niin se syyttömään ihmisen, eli minuun kohdistettujen syytteiden lukeminen on siis 31.10. kello 9 alkaen Länsi-Uudenmaan käräjäoikeudessa. Tervetuloa! Kiitos, kiitos. Ja mä oon ilmoittanut, että mä tuun sinne nimenomaan henkilökohtaisesti paikalle. Joo, eli katsojat sitten pääsee sua sinne katsomaan ja moikkaamaan ja henkiseksi tueksi paikan päälle myös. Mä oon aika henkisesti vahva ihminen, mutta tuki on aina tarpeen ja mä arvostan paljon ja kiitän myös kaikkia ihmisiä, jotka on tukenut mua, ja suurin osa ihmisistä tietää, että mä oon täysin syytä ja tämän homman törkeys paljastuu koko karmeudessaan viimeistään siinä vaiheessa, kun mä pääsen lataan tiskiin nämä mun todisteet. Ja se on se syytteiden luku on julkinen. Länsi-Uudenmaan käräjäoikeudessa. Joo, mä oon pyytänyt Lauren kanssa julkista oikeudenkäyntiä. Syyttäjät hän yritti taas salata, että kaikki pitäisi laittaa salaiseksi. Ja sitten vangitsemisen toteutti Mette Manninen, joka on tämän Koplan päätekijä, eli se esti kotietsintöjen edellytysten tutkimisen valehtelemalla jopa lain sisällöstä. Että tässä mun lavastamisessa ei ole ketään muuta kuin näitä esteellisiä virkamafia-jengiin kuuluvia. Ja sekin tulee nyt esiin, että näitä ei mene mihinkään normaaliin käsittelyyn ja kaikki näkee tämän nyt. Ja sen takia asian julkistaminen on tärkeää, ja meillä on perustuslain 2 pykälän 2 momentti, joka säätää, että kaikki julkiseksi säädetyt viranomaisten tiedot ja asiakirjat on julkisia, ja niihin on jokaisella, eli jokaisella Suomen kansalaisella oikeus. Ja tämä on sananvapauskeissi, ja tämä todistaa, että meillä Suomessa on ihan mafiaan rinnastettava järjestelmä, joka vainoaa niitä, jotka kertoo totuuden tästä täysin sairaasta järjestelmästä. Mutta tarvitaan rohkeita Anneja, Jaanoja ja Anneleita, Jens Kukkaa ja muita, jotka tekee tämän työn, tämän asian paljastamiseksi. Ja se on nyt meneillään. Eli mä oon toteuttanut tässä nyt semmoista, että tässä prosessissahan on kysymys siitä, että mä oon kertonut julkisesti, että Suomessa toimii syyttäjäjohtoinen virkamafiaksi kutsumani verkosto, joka toteuttaa törkeää rikollisuutta, hankkii valtavia rikoshyötyjä laajalle petosverkostolle ja lavastaa syyttömiä vankilaan. Ja semmoista prosessia ne nyt minuun kohdistettuna on järjestetty. Nyt se tullaan kaikki esittelemään koko kansalle. Ei muuta kuin tulta päin, ja kaikkea hyvää tähän päivään kaikille. Sanokaa terveisiä. Sanotaan terveiset katsojille perille. Haluaisitko vielä kommentoida, että minkälaista sulla siellä vankilassa on, ja ootko päässyt muiden vankien kanssa juttelemaan tästä sun tilanteesta? Nämä on kivaa porukkaa itse asiassa. Nämä on paljon parempaa kuin nämä virkamiehet. Meillä on hyvä henki täällä. Mä oon vankisairaalan puolella siis sen takia, kun mulla on ollut useita tajuttomuuskohtauksia. Nälkälakko on mulle vaarallista ja mulla on paljon sairauksia. Ja mä oon tarkkailussa ollut ja verenpainetta mitattu ja mä oon saanut hyvää niin kuin lääketieteellistä palvelua, ja nämä vartijat ihan ok täällä on. Ja tavallaan tämä on niin kuin elämän kokemus, että pääsee raportoimaan. Sitten mä oon tietenkin tehnyt jo Jaanamaisen tapaan, mä oon tehnyt 3 kantelua oikeusasiamiehelle. Laurikin on tehnyt yhden mun kohtelusta, eli mut laitettiin ensin
miesten eristyssellin tajuttomuuskohtauksen jälkeen niin, että vartija otti siellä Vantaalla äänet ja sen tarkkailun tahallaan pois. Eli mua pidettiin 3 päivää ilman puhelinta, ilman mahdollista soittaa kenellekään edes lakimiehelle, ilman kelloa, että en tiedä mikä vuorokauden aikaa on kysymyksessä. Ja että jos mulla olisi tullut sairauskohtaus, kukaan ei olisi kuullut, kun mä olisin huutanut apua. Ne teki tahalla ja siitä mä oon tehnyt kantelun. Ja sitten kun mut tuotiin sinne, mut kuvattiin alushousuissa nöyryttävällä tavalla, mutta ihminen ei tietenkään, mä voin päättää miten mä suhtaudun, mä vaan katsoin niitä, että jaha tämmöistä. Ja mua uhattiin, että jos mä niille vartijoille puhun niin, että lakimies ei ole paikalla, niin sitten mä pääsen huoneeseen, missä on TV ja sänky, mutta jos mä en suostu puhumaan niille, niin mut heitetään sinne miesten eristysselliin lattialle patjalla ja niin valitaan patja, joka haisee. Niin ne on nyt kaikki siellä kantelussa niin tutkittavana ja tämä on hyvä niin tilaisuus päästä tällä tavalla tutkimaan, mitä tämä vankilassa loukataan vankien oikeuksia. Mä oon myös auttanut noita muita vankeja jonkin verran ilmaiseksi, niin kuin mä aina teen. Ei muuta kuin näihin tunnelmiin. Ja sitten mä kerron, että täällä on siis tämmöinen ulkoilu 1 tunti päivässä. Tuolla takapihalla tämmöinen hiekkakenttä. Muut käy tupakalla, niin nälkäläkossa on ollut Jaana ilman ruokaa. Mä oon kiertänyt sen 50 kertaa aina sen tunnin aikana kävellen ilman ruokaa. Niin voitte miettiä, että joku sanoi kerran, että mä avaruusolio, että mä oon ruvennut pikkuhiljaa itsekin miettimään tätä asiaa. Mä lähden nyt sinne ulkoilemaan. Jes, ihanaa ulkoilua sinne ja sanohan kaikille vangeillekin sinne tsempit. Ja... Sanon, joo. Kyllä. Jes, joo, tehdään näin. Joo. Kiitos, moi. Hei hei. No niin, kiitos sulle kun kuuntelit tämän tiedotevideon tänne loppuun asti. Toivottavasti jätät peukkua, kommenttia ja tilaat meidän YouTube-kanavan ja ollaan sitten uusien videoiden parissa kuulolla. Hei hei!